Tervetuloa tämän keskiviikkoisen Jyrki Trends ja tervetuloa nämä isot miehet. Kiitos. Aikuiset puristat lujaa. Meikäläisellä oikein niin kuin hartiat hytkyy, kun vedetään noilla. Niin, Toni Halme ja Jouko Ahola, te olette siis todellakin XL-kokoisia miehiä. Onko se teidän mielestä trendikäs juttu pumpata itsensä tohon kuosiin? Jos mä menen eka, kun mä sanon niin lyhyesti vastauksen, että totta kai, koska tuohon on miljoonia skidia, jotka haluaa olla me. Niin. Onko se teille semmoinen juttu, niin kun, että nyt kun te olette päässeet oikeasti, niin kun teitä arvostetaan melkein sen hauiksen koon mukaan, oletteko te huomannut se, että se hyväksyntä tulee sitten ihan erilaisemmiksi naisilta ja muilta ihmisiltä? Tunteeko te olevan niin kun, oikeastaan parempi ihminen kuin tuommoinen tavallinen rimpula? Ei tietenkään sitä sen parempi ihminen tunne olevansa, mutta tämä on meidän elämäntapa ja me tehdään tällä elantomme, niin tämä on meidän homma ja se on ihan okei. Okay. Totta, todellakin sä oot saanut kroppaan. Viihdyttekö te esimerkiksi ilman paitaa tuolla Helsingin keskustassa? Näytättekö te mielulla? No, ei tietystikään talvella, että kesällä niin. Tietysti. Että tyhmiähän me ei olla, vaikka monet luulee. Mutta täytyy aina muistaa, että meillä on se niin kuin, etulyöntiasema ja onni siinä, että me tehdään se, mistä me tykätään. Että meidän harrastuksesta tuli meidän ammatti. Että se on harva ihminen voi sanoa sen maailmassa, että kun tekee jotain duunia, mistä pitää. Ja meille ei voi antaa kenkä, koska niin kuin me omistamme kroppamme. Niin, mutta monesti se onkin vähän sitten silleen, että te olette niin kuin omillanne just tuossa Aatamin asussa, että kun kroppa on kuosissa, kun ei vaatteet meinaa löytyä ton kokoisille jätkille, että salihousuja ehkä löytyy muutamalla kuosilla, että onko se vaikea löytää trendikkäitä vaatteita? Täytyy aina muistaa, että Aatamikin oli legenda. Niin, mutta minkäs näköisiä vaatteita te, jos haluatte vähän jotain erilaista laittaa kuin sen niin kuin firman paidan? Kyllä farkkua löytyy ja ihan tuommoista jonkunnäköistä kauluspaitaa, mutta kyllä jos jotain pukua tarvii lähteä ostamaan, kyllä se menee teettämiseksi. Joo, mäkin nyt paremmin pukeutunut kuin sinä. Se on ihan totta. Mä siis on tunnettu siitä, että mies osaa pukeutua. Tykkäättekö itse tuosta salihousuosastosta? Se on kuitenkin, teillä on arkea käydä punttisalle paljon, että sitä tulee varmaan pidettyä. Ei kyllä, ei missään nimessä. Missään muualla ne hommat jätetään salille ja muuten pukeudutaan niin kuin normaalit ihmiset. Jouko, sähän on aika trendikäs mies siitä, että sä keräilet noita tommosia voimavehkeitä, mitä sä tuolla maailmanmestaruuskisossa ja maailmanvahvimieskisossa kantelet kaiken maailman rautakuuliin. Mitäs kaikkea sulla himas löytyy noista? No. Niitä, mitä kilpailuissa käytetään, mutta löytyy ihan kaikki. Oletko sä pöllinen sieltä vai? En oo, että kyllä mä oon ihan itse, niin mä oon siellä kattelu, minkälaisia vehkeitä ne on. Mä oon sitten tehnyt ihan omin käsin niitä vehkeitä. Musta on vähän sen kokoisia vehkeitä, että nyt on vaikea pölliä. Niin, mun mielestä on ollut hieno, jos olis nyt kuitenkin, kun te ootte noin vahvoja miehen, niin voinut kantaa säkin pari näytöstä. Säkin vehkeet, kato sun pyysoi, niin kyllä heti huomasit, että jotain varastanut. Niin. Mut hei, mä voisin ottaa pieni haasteen, niin kun kerran kun tässä ollaan, niin kumpi lähtee niin esimerkiksi kädenvääntöhomma? Onks pokkaa kumpi? Eihän sulla käsi, noin narut roikkuu tossa puseronpeen sivulta. Siis teillä ei oo pokkaa lähteä tähän juttuun? Ei, en mä vitti vahingoittaa sua. Mites sä lähtisikö sä? Jätetään se kädenvääntö muitten hommista. Alright. Te ootte kuitenkin ensi lauantaina sitten mittelemässä, niin onks teidän juttu, sä haastat ilmeisesti kaikki niin vahvat ihmiset kuin Suomesta löytyy? No mä haastoin suomalaiset, että idea oli myös se, että niin mä haluaisin vähän tuoda suomalaisia näihin voimamiehistä inspistä, että ja mulla samalla oma inspistä, mun matsi joka on tulossa. Että treenataan vähän kovempaa kuin muut ja vähän enemmän taas niin kun eteenpäin kuin mitä muut, että mulla on pääasia se, että mä voitan nää ja nää voittaa ne kisat. Onko se just se juttu, että kun pumpataan tähän kuosiin, niin sit se on se nokkimisjärjestys pakko tehdä, että teidän mentaliteettiin kuuluu se, että et niin otetaan miehestä mittaa, vaikka sitten noissa tapahtumiset koko Suomi sen saa tietää. No täytyy aina muistaa, että kaikki luulee, että isompi on vahvempi, mutta joukko on mua pienempi, mutta se on mua kumminkin vahvempi, mutta tää on yksilölaji ja mä uskon, että mä oon siinä vähän parempi. No se on kuitenkin tosiasia, että nää ei suostunut mollioiden kanssa kädenvääntöön. En tiedä sitten pelkäskö vai mikä siinä on. No, mutta sä oot kuitenkin... Me ei pahampi löydä lapsia. Alright. Toni, sä oot kuitenkin tänään tullut tänne päivän toiveen kanssa. Halusit nähdä Drömhuusia. Mistä se johtuu, että just tätä halusit nähdä? No Drömhuus oli viime kesänä ja viime syksynä mun biisi, mitä mä kuuntelin, kun mä treenasin koko ajan SMI sun muuta. Niin se jäi mieleen ja se on hyvä biisi. Ja siitä saa vähän voimaa ja treeni inspikseen ja totta kai on helvetin hyvänäköinen nainen myös. Onko mitään tekemistä? Olet vähän kehästynyt, että sä niin kun et tunne tänne kyseisen. Joo, mä näin sen, kun me oltiin, taisi tuolla Hesarilla tekemässä konserttia ja juttelin sen kanssa. Sanoin, että se tykkää isoista rummista miehistä ja sehän on minä.